Moi Tiina. Moi Sari. Mä ajattelin tehdä sulle tänään sellaisen kysymyksen, että mitä shiatsu, mitä se japanilainen sana oikeasti tarkoittaa? No se tarkoittaa sormella painamista. Elikkä voisi ajatella, että se on akupunktiota ilman neuloja. Ja tosiaan shiatsua voi tehdä sormilla. Käytetään peukaloa aika paljon. Sitä voi tehdä kämmenellä, sitä voi tehdä kyynärvarrella ja jopa käyttää kyynärpäätäkin avuksi. Ja shiatsuhan on ikivanha hoitomuoto ja se on ollut Suomessakin jo yli 40 vuotta, mutta se on silti hieman tuntematon asia täällä Suomessa. Mikä sä luulet, että on suurin myytti itse asiassa, mitä shiatsusta mietitään? Ettei se tehoa. Tällaisia kokemuksia mulla on, että ihmisillä on ehkä sellainen ennakkoluulo, että jos vertaa, kun mä oon koulutettu hieroja, niin hierontaan, niin shiatsu on vähemmän tehokas. Ja täytyy kyllä sanoa, että se on toisinpäin. Kyllä, kyllä. Ja se on kaikkea muuta kuin pelkkää sivelyä. Mitä mä koen, että monet on ajatellut, että siinä vaan pidetään käsiä näin. Mutta siinä oikeasti painetaan. Siinä painetaan ja voidaan puhua ihan shiatsu-hieronnasta. Kyllä. Sari, kuka sun mielestä voi tehdä shiatsua? No mä sanoisin, että ihan kuka tahansa, kuka haluaa tehdä shiatsua. Siinä täytyy olla se tietty palo ja kyky rauhoittuu, halu rauhoittuu, sitä oppii. Et jos mä mietin silloin, kun mä itse opiskelin, niin kyllähän meillä oli todella erilaisia, eri ikäisiä, eri sukupuolta olevia ihmisiä. Mutta täytyy siinä olla myös kiinnostus vähän ymmärtää sitä meidän kehollisuutta, että mitä voi tehdä, mitä kannattaa tehdä. Eli myös halu oppia ja kehittyä. Kyllä. Mutta monet miettii, että osa shiatsusta tehdään polvillaan, että mä en pysty tehdä siinä asennossa, mutta myös on vaihtoehtoisia tapoja tehdä, että jokainen löytää sen oman asennon ja tavan tehdä sitä. Kyllä, ihan varmasti. Niin. Mä sanoisin, että shiatsulla on jo niin monta käsialaa kuin on tekijääkin. Eli shiatsua sopivasti sormella. Joo, kyllä. Ne vahvistuu. Kyllä. Se me luvataan. Moikka! Moi!